Moikka! Eli nyt mä teen, mä teen nyt tuolla webbikameralla videon, koska mä en jaksa mitenkään erityisesti nyt säädellä kaikkea. Ja tässä nyt täytyy vaan yrittää kestää. Ja tosiaan YouTubessa mua pyydettiin tekemään tosta mun Remingtonista vähän esittelyvideoa, niin mä teen lyhyen semmoitteen. Niin aina kun mä yritän tehdä jotakin lyhyttä, niin sit siitä aina tullut. No niin. Kaikkea muuta kuin lyhyt. Mutta ei se kai haittaa. Elikkä tästä Remingtonista mä puhuin. Mä sain tän joululahjaksi. Valmiikka. Ja. Eli mä sain tän joululahjaksi. Näkyykää sen oikeinpäin. Joo. Tuhannen kerran mä sain tän joululahjaksi äitiltä ja isiltä. Ja mitä mä kaupassa kattelun, tää maksaa suunnilleen 40, ehkä vähän alle. Muillakin merkeillä tietty on näitä, mutta mä halusin tämän. Kaveri, kun tää pitää nostaa niin korkealle, että näette tän. Tää on siis keraaminen. Onks tää nyt kiharisauva vai muotoilusauva vai mikä tää on? Tosiaan täällä pystyy pelkästään kihartaa, tekee laineita vähän sillä lailla. Se riippuu, se kiharan napakkuus riippuu siitä, että kuinka ison hiusosio sä niin otat siihen. Mut nyt mä yritän tehdä tää simppelisti. Eli katsotaan näkyy. Ei, nyt meni yli. Toinen suunta. Tossa te näette nappeja. Missä mun sormi on tossa? Mä painan tosta. Tää on vaikeeta. Siihen syttyy valo. Ja sit tässä on plus, miinus. Tuolta voi laittaa. Siis tosta. Voi laittaa. Tässä suurin on tää 210. Ja sitten ainakin mulla, kun mä kiharan hiuksia, niin mulla menee sillä lailla, että siis mä niinku rupeen näppäille sitä, kun mä puristan niin kovaa, niin sit mä näppäilen pitkin poikin tätä, niin, mut sitten tän, niinku kaikissa näissä Remingtonin tuotteissa jo, mitä mulla on, tai siis tää on mun ainuttoma, mutta meidän perheellä on suoristusrauta. Niin sä painat tästä miinuksesta. Miinuksesta. Niin kuten te näitte, tohon syttyi tommonen lukko. Tossa. Ja mä kiharan yleensä 200 asteella. Mä en täällä maksimilla tee. Ja mä tykkään näistä kukista tossa. Ne on kivoja. Ja sit tän kusat valmis, niin tää sä haluut tän lukon pois, et sä saat tän pois päältä, niin sä painat taas tosta miinuksesta, ja sit se lähtee. Ja sit tää sammutetaan tosta samasta nappilasta, mistä se laitetaan päälle. Noin. Nyt se on sitten pois päältä. Ja tää ei kuumene sekunnissa. Ei kuitenkaan mene mikään ikuisuus. Mä en nyt rupea kiertää mun hiuksia, koska ne ei oikein voi hyvin tänään. Ja näyttää tässä ihan hirveän tummalta, mutta ei, mä en ole värennyt hiukseni ja ei, mä en ole värennyt kulmiani. Tää on webbikamera, joten kaikki näyttää tummalta. Paitsi että mä en näytä ruskettuna, että se ehkä vähän ärsyttää. Ja anteeksi tää sössötys. Mä tiedän, että mä sössötän, mutta tuntuu, että mä en enää osaa puhua. Joo. Sitten mä vähän kulmisia. Eli mä aion tehdä pintaa syvemmälle postauksen. Eli siis niin. Ja se on niinku kysymyspostaus, mut
te saatte kysyä niin kuin henkilökohtaisia kysymyksiä. Ne saa olla aika henkilökohtaisiakin, koska mä haluan, että te oppisitte enemmän tunteen mua. Ne haasteet, mitä mä oon tehnyt, mä oon vaan laittanut jotain. Mä en ole sillain jättänyt aikaa niihin. Joo. Eli nyt lähettäkää niitä henkilökohtaisia kysymyksiä, mutta muistakaa kuitenkin hyvän maun rajoissa. Joo. Sitten mä näytän asua. Perus rusetti H, tämmönen toppi. Tämmönen sit siellä on toppi alla ja... Ei mitenkään ihmeellistä. Ja tänään on huono hiuspäivä, joten mä en voi mennä mitään. Ja nyt muistakaa sitten niitä kysymyksiä lähettää. Mä lakaan nyt vähän, kun on perjantai. Mutta joo, mä oon lähdössä Karon ja Sofian kanssa lenkille ja Chiton. Ja sitten me lainataan joku leffa. Tai siis ne lainaa sen nyt. Ja mä totisesti toivon, että ne ei ottanut kauhua, koska mä vihaan katsoa nykyään kauhua. Mä en tykkää yhtään. Niin, 2 vastaa 1, ei voi mitään. Heidoo!